Moi. Tämän BenTVn jakson ajattelin omistaa Hanna-Kaisa Heikkiselle. Hetkinen, kuka on Hanna-Kaisa Heikkinen? No se on Kepun kansanedustaja, puolueen varapuheenjohtaja ja myös sosiaali- ja terveysvaliokunnan varapuheenjohtaja. Ja hän tuli tunnetuksi siitä, että hän väitti, että kesken neuvottelujen, jossa Hanna-Kaisa siis ei ole itse paikalla ollut, niin kokoomuksen Paula Risikko muka soittelee Pörriäisille tai tekstailee Pörriäisille. No jos medialla olisi ollut vähänkin lähdekritiikkiä, niin ne olisi ymmärtäneet, että Hanna-Kaisa Heikkiselle ei ollut mitään edellytyksiä tietää, tekstaileeko Paula Risikko Petteri Orpolle vai Ben Zyskovitsille tai jollekin muulle. No nyt tämä sama Hanna-Kaisa Heikkinen on antanut tiedotteen, jossa se väittää, että kokoomus yrittää kaikkien aikojen poliittista silmänkääntötemppua. Ai missä suhteessa? No siinä suhteessa, että kun me jätetään Kepu ihan itse rakentamaan niitä maakuntahallintoja ja me halutaan ihmiset saada jonoista hoitoon, niin hän on sitä mieltä, että meillä onkin tässä kavala salajuoni ja koko homman tarkoituksena on näille Pörriäisille saada lisää asiakaskuntaa. Hetkinen, tämä kertoo joko vaalipaneikista tai siitä, että Hanna-Kaisa Heikkinen on todellinen salaliittoteorioiden uhri tai niihin uskova. Kukakohan teki tuon Al-Qaidan hyökkäyksen New Yorkiin, varmaan joku salaliitto siinäkin. Totuus on tietysti toisenlainen. Me todellakin lähdetään siitä, että rakentakoon Kepu ne maakuntansa. Me ruvetaan auttamaan siinä, että ihmiset pääsee sieltä jonoista hoitoon, muun muassa hoitotakuaikaa lyhentämällä. Kuule Hanna-Kaisa, mun tekisi mieli sanoa sulle, että Pörriäiset ja salaliitot sulla on housuissas. Tämä on aivan käsittämätöntä, että myös media, muun muassa Petterin TV-tentissä, puhuu siitä, että kokoomuksella on läheiset suhteet Pörriäisiin, eli yksityisiin terveysalayrityksiin. Hei haloo, meiltä on lähtenyt 3 toimijaa 2 firmaan töihin, ei Esperiin, ei Attendoon, vaan Mehiläiseen ja Terveystaloon. No onko niin, että kun ne meidän entiset työkaverit on siellä töissä, yksi kansanedustaja ja pari muuta keskeistä aktiivia on siellä töissä, niin senkö takia me oltaisiin näiden Pörriäisten asialla, kun me ollaan ihmisten, potilaiden, asiakkaiden asialla? Mä sanon suoraan, että mun puolesta Pörriäiset saa mennä vaikka konkurssiin. Ei mulla ole siinä mitään väliä. En mä ole niiden bisneksen asialla. Eikä mua kiinnosta minkälaiset bonukset tai muut kannustimet meidän entiset työkaverit siellä saa. Tämä ajatus, että kun sinne menee 3 kokoomuslaista töihin 2 firmaan, niin sen jälkeen me ollaan näiden firmojen asialla, se on aivan päätön. Hanna-Kaisa, onko niin, että kun Esko Aho, teidän entinen puheenjohtaja, entinen pääministeri, meni Putinin pankin hommiin Venäjälle, hallintoneuvostoon, niin pitäisikö mun nyt väittää sitten ja media väittää, että joo, Kepu on Putinin ja Venäjän asialla, koska niiden entinen puheenjohtaja on siellä luottamustehtävässä? No ei tietenkään. Mitä sitten itse asiaan, eli vanhuspalveluihin, tulee? Ensi viikolla sosiaali- ja terveysministeriö on asettamassa työryhmän katsomaan vanhuspalvelujen kohentamista. Siinä on esillä hoitajamitoitus, mutta siinä on esillä myös kotihoito, siinä on esillä omaishoito, siinä on esillä koulutustarpeet, aikataulut ja niin edelleen. Työryhmään on tulossa asiantuntijoita muun muassa STM:stä, Valvirasta, THL:stä, Vanhustyön keskusliitosta. Olemme sanoneet, että jos tässä kokonaisuuden tarkastelussa, osana kokonaisuutta, päädytään siihen, että hoitajamitoituksen laittaminen lakiin on yksi osa ratkaisua, jolla voidaan edistää vanhusten hyvää hoivaa, niin me olemme sen valmiit hyväksymään. Toisin sanoen, tuosta heitettynä taikalukuna se ei ole ratkaisu, mutta jos kokonaisuutta tarkastellaan, otetaan huomioon koulutusmäärät, kotihoito, otetaan huomioon aikataulut ja muut, jos asiantuntijatyöryhmä, jonka STM ensi viikolla asettaa, osana tätä kokonaisuutta yhtenä ratkaisuna esittää tätä hoitajamitoitusta lakiin, olkoon esimerkiksi 0,7, niin silloin kokoomus on valmis tuon ratkaisun hyväksymään. Tämä tällä kertaa, ei muuta. Moi!